lopulta hänen syötönsä alaspäin katkaistaan ja nopeasti Käpylä heittää pallon takaisin peliin. Kunnes TPS keskellä on palloa, mutta ei oikein kunnolla kontrolliin sitä pelivennettä saa. Siitä sitten Käpylä tuleekin. Hyvännäköisesti Aaro Soininiemi puolustajan tontilta lähtenyt nousuun. Käyttää sitten tilannetta ja nyt on sitten todellinen paikka ja pallo menee kuin menekin ihmeellisellä kimmokkeella maaliin. 27. minuutti on menossa. Käpylän pallo siirtyy 1-0 johtoon. Laukaus tuo oli kyllä vähän erikoinen ja maalin tekijänä on Joonas Kekarainen, joka muuten teki Eiffiäkin vastaan Käpylän ainoa maali, joten hän on toisen maalin mies. Joten maalin tekijänä on siis Joonas Kekarainen, numero 28. Näin tilanne tulostaululla muuttuu. TPS selvittää, mutta pallo jälleen nopeasti käpylälaisten haltuun. Huhtala. Viisi maalia siis viime kaudella ykkösessä topparin tontilta. Nyt tuntuu, että maali on tuonut lisää virtaa mustapaitojen otteeseen. Nopealla pallon siirrolla Kekaraiselle. Kekarainen ennättää palloon ennen kuin se sivusta yli tai päädystä yli menee. Siitä omia pelaajien mukaan. Tammivuori rakentuu jo seuraavaa paikkaa. Ja siinä on paikka ja pallo on maalissa. Marius Söderbeck, kun 31. peliminuutti on käynnissä, lisää Käpän johtoa 2-0. Maalin tekee siis numero 19, Marius Söderbeck. Juuri sen heti sanoi, että Käpä on tuosta maalissa saanut lisää virta otteisiin ja se tuotti nyt sitten tulosta. 2-0 on tulosta ollut. Tässä nähdään tuo maali sitten. Nähdään, rakennetaan vasemmalta laidalta. Sieltä tullaan väkisin ja lopulta poikittaa syöttö ja takatolpalta noin vajasta 5 metristä aika helppo työ laittaa pallo maalle. Hämäläinen vaihtaa puolta. Lakkamäki hyvällä kosketuksella pallo haltuun, mutta sitten mennään tulla hieman kiire. Löytää kuitenkin Ohvan. Ohvo ei kuitenkaan pysty pitämään palloa hallussaan, kun siihen lähtee sitten hyökkäämään Tammivuori. Tammivuori jo tuleekin väkevästi. Kaventaa keskelle. Hakee jo laukaisupaikkaa ja hyvän laukauksen saakin aikaan. Hienokseltaan menee vasemmalta ohi maalin. Pienestä pallon menetyksestä vaarallinen tilanne. Rantanen pallon saa, laittaa kovaa puolen vaihtoa, mutta hyvä alakierre siinä on, jotta siihen Kivikko ehtii. Sitten uusi syöttö löytää omille Hämäläisen. Hämäläinen lähettää hyvää keskitystä. Siihen ei kuitenkaan päästä. Pallo karkaa päädystä yli. Forsman saa pallon sitten takaisin. On pidempää avausta. Vähän onnakin menee perillä, kun Lakkamäki arvioi tuon pallon lentoradan hieman väärin. Siitä sitten avautuvassa jo vaarallista tilannetta, kun hienosti Söderbeck löytää vasentaa paikkoja. Ja sitten tulee paikka ja pallo on maalissa. Templer Lokake seuraa oman tilanteensa loppuun saakka, kun 51. peliminuutti on käynnissä. Käpä lisää johtoa 3-0. Lokake on päästä jo ensimmäisen laukauksen tuosta hienosta Söderbeckin syötöstä. No ei kunnolla pääse. Seuraa tilanteen loppuun asti ja laukoo pallon maaliin. Ja tilanne 3-0. Aika murheelliset numerot ovat tulostaululla. Kotiyleisökin täällä, mutta paikan päällä on toista 100 ihmistä vähän hiljaiseksi vetää. Eikö? Tässä voi sanoa se, että Käpylän, jos jotain voisi sanoa, niin on niin hyökkäysten niin kuin se maaliin johtanut prosentti, se on valtavan hyvä. Eli siellä levittelee käsiä Ali Apupaltarra. Sitä ei vapaapotka tule. Sitä vastaan Käpän hyökkäys. Lokake juuri maalin tehnyt. Se on saanut vielä lisää virtaa varmasti tuosta maalita. Kun sitten Hakapäälle tulee karmaiseva menetys ja se näkyy tulostaululla. Pallon riistaa siinä Tammivuori. Syöttää Lokakelle ja Lokake iskee jo neljännen kerran pallon maalin. Kun 54. peliminuutti menossa Lokake. Toinen maali tänään ja edellisestä maalista ei enää kulua kuin vajaa 3 minuuttia. Tämä toinen puoliaika
alkanut aika lailla käpylaisten hallinnassa. Vajaa 10 minuuttia on tulostaululla, 2 maalia tehty, 3 laukausta. TPS:llä ei vielä ensimmäistäkään laukausyritystäkään. Takaisin. Mennään harhauttelee. Sitten Ohvo. Ohvo kääntyy hyvin. Nyt olisi jo vetopaikka ja Ohvo laukoo. Etukulmasta hyvä torjunta. Huhtala pääsee palloon ja siihen Käpä sitten lähtee hakemaan jo nopeasti vastahyökkäystä. Avaus kokoonpanossakin niin. Kun sitten Käpä rakentaa seuraavaa tilannetta ja vetopaikka tulee, mutta hienokseltaan nousee yli ja blokkaantuu lopulta kulmapotkuksi. Tänne Rantasen, Rantanen rauhoittaa Uusitalolle. Tällä kerran kautta Sundmanille. Sundman laittaa sitten pitkää palloa linjan taakse ja se löytääkin hyvin omia. Sieltä tulee ja laukaisu paikkaa riskiltä. Se blokataan kulmapotkuksi. Laitetaan niin sanotusti. Kivikko herrasmiessääntöjen mukaisesti kirjoittamattomissa sellaisista löytyy, että kun laitetaan, niin voidaan antaa pallo takaisin. No, annettiinko silloin 80-luvulla tuollaisia? Ei taidettu antaa, niin. Näin ne ajat muuttuvat. Ja pelaajat ehkä myös. Kun sitten TPS riistää sieltä kuitenkin hyökkäysalueelle pallo ja sitten Pippolalle paikka ja se tuo laukaus blokkaantuu yli maalin. Pippola fyysisempänä pelaajana siinä antoi vähän selästä vähän vauhtia, mutta sitä ei tuomari tuossa tilanteessa nähnyt, joten raja ei tuolla jatketaan. Sundman Uusitalolla. Uusitalo lähtää sitten pidempää palloa. Sieltä löytyy Pajula. Pajula pääseekin pallon kanssa boksiin ja lähtee hakemaan laukausta ja ei ihan huonompi laukaus olekaan. Viimeistä peliminuuttia mennään ja sieltä sitten syöttö jää Kasper Hämäläiselle. Hämäläinen kääntyy pallon kanssa. Muutama terävä askel ja sitten syöttö laitaan. Lakkamäki. Pallo boksiin. Ja sitten paikka tulee Pajumäelle, mutta siihen liuutaan. Sivonen liukuu oikea-aikaisesti. Ja sitten uutta yritystä Pajulalta, mutta tällä kertaa toistamisen tällä toisella puolella joutuu maalivahti Kilpelä torjumaan. Käpä pysyy pallossa vain hetken, kun sitten TPS on seuraava yritys. Ja ihan kohtuullisen hyvän esityksen siinä lähettää. Ja lähetyksen lähettää Tuomas Pippola, mutta oikealta ohi maali.